Oli hyvä! Laukase! Minna juoksee! Hyvä! Hyvä Jarkko! Hyvä Kari! Yli! Ei oo. Ai. Opa siis. No niin Minna, nyt suosta. No niin Minna, suosta ylös ja mennään, että huitaset läpi tuosta kentästä. No niin, ala mennään. Hyvä! Nyt se hyppypotku! Hyppypotku! Hyvä! Oho, syöttöpeliä! Hei! Ylöspäin vaan, ylöspäin vaan! Ylöspäin! Ei vielä ollut Minna voittoa! Varomi! Jaksaa Minna, ei oo tiukkaa. Juoksee! Hyvä Minna! Hyvä Karolina! Hyvä! Hyvä! Mahalle Minna siihen eteen! Hyvä! Saitko video?